Ja jotenkin tuntui heti Mikkelistä, että ajoin rentoon. Ja vaikka tässä nyt ei ole ehditty tuota Mikkelin jälkeen olla ratissa muuta kuin tänään vasta, niin jotenkin on semmoinen hyvä fiilis. Tieto on hyvä ja mä odotan sillä tavalla hyvää tulosta, mikä on nyt meidän tasoa, että sinne 10 plus minus sakkiin, niin nyt silloin mä oon tyytyväinen tähän päivänä. Vaseneri plus 5! Lyhyt vasen täys miinus 150, vasen laita nyppy täys 100, toista vasen laita nyppy täys 100 ja lyhyt oikee eri 5, nyppy 7, lyhyt laita tripla nyppy täys 9, vasen eri plus pirun pitkä yli nyppyjen. Hieno pätkä. Saattaa hienosti. Vasen tiukka pyöree tilaa.